Tervetuloa. Ihanaa. Tarja, huomenna alkaa Savonlinnasta sun aina Espanjaan ja Romaniaan ulottuva joulukonserttikiertue. Sä oot tottunut olemaan lavalla, missä on 4 kundia ja massiivinen volyymi ja pyrotekniikkaa ja sitä sun tätä. Miltä se tuntuu esiintyä yksin lavalla, ihan vaan pianon säestyksellä ja kaikessa tavallaan hiljaisuudessa? No tilannehan on toki hyvin erilainen. No miettiä nyt sitä, että mä oon bändin kanssa kuitenkin esiintynyt massoille tässä viimeisinä vuosina, että siitä on jo niin kauan aikaa niistä ensimmäisistä keikoista, jolloin esiinnyttiin pienelle yleisölle, mutta kuitenkin mä oon ennenkin esiintynyt niin kuin klassista musiikkia tehnyt, että se ei ole sinänsä vieras tilanne mulle se esiintyminen kirkossa ja pienemmälle yleisölle tai teatterissa. Mutta toki tilanne on hyvin erilainen, että miettii, että mä joudun ottamaan kontaktia ihan muutamaan ihmiseen. Niin, jotka irrottaa, että ne ei ole pelkästään massa. Näin on, että siellä massajoukossa mä oon huomannut, että mulla on tullut sellainen jotenkin, mä en voi ottaa oikeastaan kontaktia yhteen ihmiseen. Ja jos otan, niin multa keskittyminen häviää sen siljäntein, ja se niin kuin häviää ihan oikeasti, että sitten lyrikat unohtuu ja tulee kaiken näköistä. Joulukiertueelle myydään sellaisia VIP-passeja konsertteihin, jolla pääsee lähemmäksi sua. Joo. Mitä VIP-passilla saa? Se on kiva paketti, missä tosiaan niin ensimmäistä kertaa nyt ihmiset, mä illallistan heidän kanssa päivää ennen tai iltaa ennen konserttia. Ja sitten heille on sellainen sievä pieni paketti, missä on tietysti, siinä on muistaakseni kortteja ja sitten noita uusia painettuja teepaitoja siltä joulukiertueelta ja sekä tosiaan se, että heillä on mahdollisuus silloin kysyä multa whatever, niin kuin että oikeasti ensimmäistä kertaa mitä ikinä tulee mieleen ja ottaa kuvia ja se on ihan intiimi tilanne. Paljon sellainen passi maksaa? Se 250 €, jos mä en ihan viereen heitä, joo. No siltä varalta, että sit niitä ihmisiä kauheasti jännittää, eikä ne kysy sulta yhtään mitään, niin onko sulla sitten semmoinen small talk list ehkä tehty, että sitten, mitäs pidätte säästä täällä? Kyllä mä varmaan pärjään ihmisten kanssa, olen ennenkin ollut ihmisten kanssa tekemisissä, että kyllä mä uskon, että mun persoona jo ehkä luo siihen semmoista, että se laukeaa se jännitys, että kuitenkin ihminen on ihminen ja näin se on. Että kyllä mä uskon, että meille ihan mukava ilta tulee. No varmasti. Sä aloitit 18-vuotiaana klassisen laulun opinnot Sibelius Akatemian kirkkomusiikkilinjalla. Kyllä. Ja sulla oli tähtäimessä varmaan ihan jotain muuta kuin hevilaulajan ura. Miten sä silloin alun perin päätit lähteä mukaan Nightwishiin, kun se oli jotain ihan muuta, mitä sä olit oikeastaan ajatellut? Heavy-musiikki mulle oli sellainen, mitä mä olin kuullut vaan pelkästään mun isoveljen kautta, että hän oli semmoinen, joka kuunteli näitä vanhoja AC/DC ja Iron Maideneitä ja tällaista, että Whitesnakea ja muuta, että se oli hyvin tämmöistä pientä, mitä mä niinku periaatteessa tiesin siinä vaiheessa, en ollut kuunnellut juuri ollenkaan. Kun Tuomas toi mulle demon kuunneltavaksi ja siinä vaiheessa oli Emppukin mukana tekemässä sitä meidän kitaristi, niin se oli jotenkin niin ihana se, että totta kai mä otin haasteen vastaan, että mä oon ollut aina vähän semmoinen heikkopäinen ja hullu menemään tekemään asioita, että kyllä se oli niin kuin ihan siitä että haasteesta siinä, että pystynkö mä, miten minä pystyn mun äänellä tekemään tällaista musiikkia. Sitten sen lähti ja mopo karkas käsistäni. Että lähti keuliin kunnolla. Pitkä ura on takana ja kyllä niin kuin ihan mielettömän hienoja hetkiä. Kerro mulle, miksi siitä, että sut erotettiin Nightwishista, tuli niin hirveän iso juttu suomalaisessa mediassa? No jaa, olenko minä se hyvä ja ainoa hyvä oikea ihminen vastaamaan tähän? Miksi sun mielestä? Ehkä se Nightwish on kuitenkin, me oltiin yksi Suomen lähettiläs, Suomen musiikin lähettiläs ja tärkeä sellainen ja vietiin sitä Suomen sanomaa maailmalle. Ja se on ehkä se juttu, että se kosketti kaikkia. Myös pääministeri Matti Vanhasta, joka sanoi, että hänen sisällä asuu pieni hevimies teidän keikan jälkeen. Mahtavaa, en ole kuullutkaan. No nyt kuulit. Sun mies Marcelo on pysynyt kokonaan pois mediasta ja hänestä onkin syntynyt aika arvotuksellinen kuva.
Minkälaisia Marceloon kohdistuvia ennakkoluuloja tai käsityksiä sä haluaisit oikaista? No en mä oikeastaan halua niin kuin oikaista mitä asioita, että hän seisoo omilla jaloillaan, hän on aikuinen mies ja hän on valintansa silloin tehnyt muinaisina aikoina, kun hän muun kanssa yhteen lähti elämään, että ihan oikeasti, että se on sellainen juttu, että tuskin hän katuu yhtään mitään ja mä olen erittäin iloinen, että mulla on sellainen ihminen mun rinnalla. Se on ollut kaikista suurin tuki ja turva jo monen vuoden aikana. No kyllähän tämmöinen mylläkkä varmaan parisuhteeseen vaikuttaa, varsinkin kun ollaan väitetty, että Marcelo jopa hajotti Nightwishin. Minkälaisia keskusteluja te olette joutunut keskenänne käymään parisuhteeseen liittyen? Keskenämme ollaan juteltu toki siitä järkytyksestä toipuneena, että totta kai se on yhdistänyt meitä, se on kasvattanut meitä, tämmöiset kaikki järkyttävät asiat ja elämän suuret muutokset, ne kyllä kasvattaa. Jos ne ei tapa, ne kasvattaa, se kyllä pitää paikkansa. Että kyllähän se on meitä todella paljon lähentänyt. Nightwishin laulajana sä omaksuit tämmöisen gootti-vamppi-tyylin ja tulevaisuudessa sä tuut esiintymään yksinkertaisen tyylikkäästi nimellä Tarja. Mä en tiedä, ootko vielä ajatellut sun ulkoista habitusta, mutta me ajateltiin hiukan auttaa sinua. Sillä me mietittiin mahdollista 3 uutta tyyliä sulle, joista tässä tulee ensimmäinen tämmöinen sexy baby, ehkä hiusten värivaallennus. Mitä sä sanoisit tämmöisestä niin kuin vaalea Tarja? No, ehkä vähän tollain avoimena. Joo, mä oon kyllä yleensä sellainen ihminen ollut, että niin vähän paljasta pintaa näyttänyt kuin vaan mahdollista, että on kyllä äärettömän kaukana tämä meikäläisestä. No tämä selvä, himma. Ei se haittaa. Me voidaan varata tämä jollekin muulle, sitten me voidaan tarjota tätä jollekin muulle. Toki. No sitten seuraavaan sitten tällainen vähän iskelmä, henkinen. Ei. Mitä sä tästä sanot? Tässä on myös vähän tämmöistä sinivalkoisuutta. Se olisi niin kuin Suomi-neitoa. Joo. Olisiko tässä mitään, mitä sä voisit ottaa? Hitsi, kun noit helmiäkin me vihaan. Mä ikinä pitänyt helmiä. Ja, ei toi ehkä, no toi katse meikäläinen, sehän olen minä. Minkä sille, mutta ei toi itse kokonaisuus, niin ei kyllä hirveästi. Entäs Turkis? Ei sekään, ei. Okei. No ehkä sä lampiat tälle viimeiselle, jossa on sitten enemmän vielä tämmöistä yhteiskunnallista sanomaa. Tämä on tällainen hippitarja. Pitäisikö mun lämmetä oikeasti? En mä tiedä, mutta me yritettiin. Ei. Ossi Osborn lasit. Joo. Aika kaukana olette kyllä nyt valitettavasti. Ollaanko? Näistä. Joo. No, voitko sä yhtään paljastaa siitä, että mitä sä oot miettinyt? Kyllä, mä sen rockin elämässäni pidän ja musiikissakin mukana, että eihän se ei tule kyllä katoamaan. Ja erittäin heviäkin soundia olen ajatellut. Toki se ei tarkoita sitä, että tulen tekemään heavy metalli-albumin ensimmäisenä soloalbumina, mutta en halua unohtaa sitä, mitä olen tämän Nightwishin uran aikana oppinut ja kasvanut sen bändin mukana. Et siitä on tullut iso osa mun elämää ja mä sitä bändin elämää. Ja joka tapauksessa mä tulen tekemään klassisia konsertteja, niin kuin olen tehnyt aikaisemminkin. Et ei tämä elämää niin paljon muuta kuitenkin, että toki seison jaloillani tänä päivänä yksin, en niinkään bändin kanssa, mutta tulevaisuudessa toivottavasti sitten oman bändini kanssa. Sun hoviompelija Sirja on tehnyt vuosien varrella sulle valtavan määrän pukuja, joista sä olet myös kuuluisa. Mitä tapahtuu niille kaikille, todennäköisesti 10 hienoille Nightwish-asuille? Oletko sä ajatellut ehkä huutokauppaa vai tumppaatko suoraan johonkin uffin laatikkoon? Joo, ei. Tai kyllä ne on siellä ihan, musta tuntuu, että joko joitakin niistä ehkä voidaan Sirjan kanssa uusi käyttöön ottaa, mutta kyllä ne pysyy siellä omassa varastossa. Kyllähän ne on ihan upeita muistoja. Ja sitten varsinkin, jos sä lähdet tuommoiselle avoimelle linjalle, jos tuosta aikaisemmin puhuttiin, niin niistä saa tosi monia sellaisia pikkulappubikinejä. Kyllä, niistä saisi erittäin monta metrikangasta nimittäin riittää. No Sirja ompeli myös sen puvun, missä sä esiinnyt viime vuonna Linnan juhlissa, ja nyt me puhutaan hetki Linnan juhlista. Sullekin sopisi sellainen ihana syntinen seksikkyys myös vaatetuspuolella.
Ehkä vähän Tällä, lisää. tälläkin kropalla. Kyllä. Laittaa käsiä tiukemmin näin. Ehdottomasti sellainen tietynlainen niin kuin, Sensuelli vai? sensuelli, gootti, eroottinen, howling chaos of heart tyyppinen Mitä look. tarkoittaa vaatteissa? Onko se niinku No se korsetteja? tarkoittaa hyvin, joo, ja dekolteita korostavia juttuja, korsettimaisia, uumaa kiristäviä asuja. Aika pitkälti mitä sulla on ollutkin, mutta Joo. että ehkä niinku vielä toisi siihen sellaista niinku säväkämpää Sillä I'm a ryhtiä, strong woman. koska sä oot. Interesting. Sä oot. Mä ehkä lähtisin siihen ja Mä niin kerron- tuohon juttuun. Mä kerron teille, että jos noi vaihtaa puhelinnumeroita sitten Tai jos me vaihtaa vaatteita. tuolta takahuoneesta, jos ne vaihtaa Joo. vaatteita. Mutta Tarja, sä laulat meille vielä toisen ihanan klassikkojoululaulun En etsi valtaa loistoa, jonka sä oot esittänyt ensimmäistä kertaa 3-vuotiaana. Muistatko sä siitä mitään? Itse asiassa kyllä. Siitä 3-vuotiaasta no en, mutta sen tiedän, että tietoisesti tiedän, että lauloin 3-vuotiaana. Joo, se oli Kiteellä seurakuntasalissa. Vanhemmat on kertonut se, että laittavat mut pöydälle laulamaan, kun ei sitten kukaan nähnyt, missä se tyttö laulaa. Mutta joo, ensimmäinen keikka 3-vuotiaana. Ja rumpasit sä sillä niin kuin muutkin pienet Joo, tytöt, joo. niin mekkoa sillä hikisin pikkukätösin. Äiti hikisenä eturivissä oli, että Ihanaa ei. Joo.